Hyvää huomenta. 9. tammikuuta. Heureka-ilmiö. 9. viestimme. Näyttöjen sininen valo estää melatoniinin tuotantoa. Aivot tulkitsevat sen päivän valoksi ja siirtävät palautumista. Vähemmän syvää unta, vähemmän energiaa ja vastustuskykyä. Kokeile tänään lämmin valo ja ilta ilman näyttöjä. Emme vain sammutta valoa, valitsemme huolenpidon. Adventin syleily on kanssasi. Koko videolinkki shortsin alla.